Moikkis. Me ollaan taas täällä tänään ratkomassa näitä maailman suuria mysteereitä. Tässä ollaan Järvenpään lukiossa ja yleensä todella rauhallinen koulu ja ei oikein mitään sen kummempia tapahdu, mutta oi saatana, kun nyt on tapahtunut jotain ihan jännä. On se jännä, kun ei ole aikaisemmin mun aikana tullut tällaisia saatana kahvivarkaita, mutta nyt kyllä pitää ihan suuttua tästä. Oliko sulla vielä vanhojen tanssiparia? Mulla olisi tuolla pari ylimääräistä daamia. Niin, että tuutko tanssimaan? Ootko sä niin tossun alla, että pitää kysyä tyttöystävältä lupa lähteä vessaan? Hei, nätti poika! Herra Jumala! Mikä se on? Nätti poika. Noniin, palataan sitten takaisin asiaan. Tuskin kukaan tavallinen opettaja olisi ikinä voinut huomata, että kahvit oli juotu... kahvit oli juotu loppuun täällä opettajahuoneessa. Mutta kuka näistä opettajista on syyllinen kahvivarkauteen? Arvon opettaja, miltä sinusta tuntui, kun eräänä aamuna kahvit olikin juotu pois? Mä suutun jo nytkin, kun mä alan ajatella tätä. Pahalta tuntuu, tosi pahalta. Luottamus on mennyt. Mä olin vihanen. Niin, ja sitten totta kai mä ajattelen myös, että että mua pidetään näin tyhmänä. Silloin käytiin luennolla kavereiden kanssa ja kovasti tehtiin kesätöitä. Missä olit, kun rikos tapahtui? Siis kesällä kesätöitä ja kaikki joululomat oltiin töissä ja paljon oli luentoja samaan aikaan. Ei kommentteja. Siellä Edisonissa. P. No joo, näin ihan mies miehelle kysyn, niin miten sulla ja tuolla Marianalla meni? Tämä on kehityskelpoinen alusta, joka ehkä 10 vuoden päästä toimii. Että kyllä tällä mennään. No joka ilta melkein pitää jotain säätää. Kehitystyötä käyttäjiä ainakin on ja palautetta tulee kovasti. Oi Joona. No mutta palataan nyt tähän asiaan sitten. Arvon opettajat, miltä tämä varkauden tekijä näytti? Pelle ja peluri. Alkusointuja. Siis ihan tälleen, että kaikki sieltä niinku liikkeelle ja... Sari Häkkinen, Emma Lager. Ravatti oli vanha korttiina, valkoinen korttiina ja sitten oli julkiset kulkuneuvot. Et sitten kesällä pääsi vähän matkustelemaan jonnekin muuannekin. Hei Pasi, puhutko vähän nyt asioita sieltä tuoreimmasta muistista? Joo, ja mulla on itse asiassa kotona niin vuoden 1993 abit. Mulla on itse asiassa makuuhuoneessa kaapin reunassa semmoinen lappu, niin siinä on tosi paljon kaikkia. Kysytään seuraavaksi tuolta Tommi. Voi vittu Perttu, sä et nyt osaa kirjoittaa yhtään. No niin, anna palaa Tommi. Mä mietin, mikä se todellinen kysymys mahtaa olla, mutta niin, keksitäänpä tähän joku hyvä. Pari leipää, pari kananmunaa, vähän salaattia, sitten eilisen tähteitä, jotain makaronijuttuja, mitä mä eilen söin illalla. Sitten mä söin, tässä sen nimi nyt voisi sanoa, tai jotain sokerista söin ja omena, 2 omenaa. Koska mä olen tällaisissa haasteluissa noin 4-5 kertaa Järvenpään lukiossa. Että varmaan naurattaa taas kaikkea. No niin, haastattelujen perusteella meillä on nyt 3 pääepäiltyä. Mennään nyt katsomaan, että kuka on syyllinen ja kuka ei. Ensimmäisenä Sami Tamminen. Joo, okei, eli tervetuloa tänne YH. Tuloa tänne tosiaan tänne muistakaa, että vähän niinku kesätyöt on vähän niinku rakkaus. Että joskus saa
joskus ei. Mullahan on siis pitkä CV takana ja näitä tämmöisiä erilaisia aihealueita on ollut kunnanvaltuutettuna ja sitten on ollut Tuusulan kunnanvaltuutettuna. Ja joo, mikä nää on nää? Jätski Kiskalla aloitti ihan silloin 15 kesänä. Ne oli hienoja aikaa. Oli kyllä siinä tyttöä jonossa, niin kuin oli kyllä joka suuntaan. Että eiköhän lähetä tekemään tämmöistä hyvää yhteistoiminnallista harjoitetta ihan tonne käytävän puolelle voitte lähteä. Että tehkääpä mulle siitä joku tämmönen show tai jotain. Hopi. Paljon kahvia. Mulla on tässä vähän kiire kyllä, joo, mutta mun pitää tonne pormestarin juttua katoa hakemassa, niin pitää mennä nyt kuvauksiin, sori. Ootteko ne mitään kummallista täällä koulussa? En minä, pormestariksi kunnanvaltuutettuna, joo, muistakaa äänestää. Toisena Marita Tapper. Joo, ihan kiva. Joo. Eiks niin? Joo. Mitä jos, ootteko mitenkään miettinyt sellaista, että jos vaikka ette esittäisi? Joo, kiva. Eiks niin? Tää oli siis aivan paska esitys. Eiks niin, että toihan ei toi triangelikaan oikein soinut vireessä. Että onks tää teidän ite tekemä biisi? Marita, juotko paljon kahvia? Joo. Niin joo, siis tämähän on tosiaan 8. kuppi tänään, että tässä on sen verran on stressiä nämä kaikkien musiikkiesitysten kanssa, että... Oletko nähnyt lukiolla mitään erityistä viime aikoina? Ei oo kyllä mitään erityistä nähnyt, eiks niin? Joo, mutta erityisen huono esityksiä vaan. Joo. Hei Perttu, sä et osaa sitä kitaraa kuitenkaan soittaa. Joo, eiks niin, jos et koski siihen? Joo, okei, joo. Markku Nissinen. No niin, elikkä missään nimessä kirjoittako tätä näin. Mut siis tästä tehtävästä saadaan, että jaetaan tuolta tekijöihin ja lähdetään hakemaan tuolta ne nollakohdat. Ja sit se vastaus löytyy Tosaa ja Tuulolla. Hei, eiks tossa alussa, Markku, yksi virhe? Missä? Kato niin onkin. Perkele! Välikohtauksen jälkeen Markku Nissinen katosi, eikä häntä ole sen koommin nähty. Mutta siis mitä helvettiä oikeesti? Kahviahan voi keittää lisää. Me ollaan tässä nyt 8 minuuttia ihan turhaan pohdiskeltu. Tehkää sitä saatanan kahvia nyt. Moikkis. Oikkis.